Oikein hyvää iltaa teille kaikille ja tervetuloa tänne Rempparipuun. Tänään me olemmekin hyvin asiallisia ja tärkeiden asioiden kimpussa. Tervetuloa siis tänne nikkaroimaan, siis tänne nikkarointimaailmaan. Toivottavasti viihdytte seurassamme. Moikka Jake. Morjesta Mikko. Mitäs No niin, niin, tänään on ruiskumaalausta. Elikkä nää vedetään esimerkkikappaleiksi. Okei. Mutta viime kertaisesta ollaan saatu niin paljon noottia, ettei ollut mitään turvavälineitä. Niin nyt heti noi päähän, Palataan päähän. hengityksen suojat, käsineet, kaikki. Ruiskumaalaushommia. Ootko sä nyt ruiskumaalannut? No en oo kyllä koskaan. Oot sä? No katsotaan tosta ohjekirjasta vaikka vähän. Helpottais meidän hommia. Käyttöohjeet, työn valmistelu, suorita koeruiskutus. Okei, hei pojat. Moi. Morjesta. Ciao. Noniin. Jep. Hei. Ah jaa, sulla onkin toi Siis hallussa jo. koeruiskutus. Joo. Herra jesta! Joo. Kun toi on vaakasuorassa, niin silloin tulee pystysuora raita. Elikkä silloin sä pystyt maalaamaan vasemmalta oikealle, niin kuin vaakasuorassa. Ja sitten kun sä painat sen pystyyn, niin sit sä voit vetää ylhäältä alaspäin sitä. No mut mitä se kellekään kuuluu, miten mä vedän? Siinä on vielä yksi juttu, kato. Niin. Kun sä paat sen tähän väliin, että se ei ole niinku vaakasuorassa eikä pystysuorassa, vaan tommosessa, silloin se antaa semmoista pisteruiskua, missä voit maalata kulmat. Joo, semmoista Kokeilepa tarkkaa. sitä. Okei. Päälle, kokeile. Jaa. Et tommoset niinku oksan kohdat, ne voi niinku Joo, vähän... Okei. mutta sopiva etäisyys on suunnilleen kämmenen leveys, eli 5-15 senttiä. Tosta Älä noin. päin. Hei, Okei. ton jos tekee, saattaa joutua myrkkyyn elimistöön ja kuolla. Osaatko sä nyt käsitellä sitä? Ja esitellä. Niin. Tosi hyvin. Tää on siis älyttömän helppo ja tää on helppokäyttöinen. Kato, tästä vaan siis aineet tonne ja päälle ja näin. Ja sit vaan Älä tee noin, kun siinä on maalia. en tee ennen mennyt tähän. Okei, noniin, tunnari pyörii. Kato. Ai niin, se sammuttaa, sori. Joo. Hei, tervetuloa tänne Rempparipuun. Tää on nyt maalinurkkaus. Moikka. Joo, me ollaan Jaken kanssa täällä. Esitellään teille, tää on maaliruisku. Kyllä. Eiks niin? Okei, jes, kuunnelkaa. Kiitos. Ja miten helppoa. Jep. Kato, et sä voi suikuttaa tolle ihmistä kohti tolle. Se on ihan sama kuin sä ampuisit jollain leikkipyssyllä, et ei se käy Niin enää kuin nykyisin. vesipyssyllä niin. Niin, ei se käy. Ei, mut kato, mä vaan näytin miten helppo ja kevyt se on. Sen puoleen. Niin, Niin, et eihän sitä tietenkään silloin tehdä, kun on maalia. niin, okei. Niin. Noniin. Selvä, ymmärrät. Joo. Eihän Joo. kukaan nyt rupee maalilla ruiskimaan. Niin. Ei kukaan nyt niin hullua. Yksi juttu, Jake. Arvaa mitä. Kato, Mikko sanoo, että mä en niin osaa maalata tuolla ruiskulla, vaikka se on siis älyttömän helppo. Eli sä saat kyllä maalata sen, mutta muista kohdistaa. Kato, mä siis maalailen nyt vaan niinku tälleen siis niinku näin. Ja sitä paitsi hei, oikeesti Mikolla oli siis tällainen pinna, kun normaali ihmisillä on ihan tällainen. No joo, Riitta nyt on pikkasen tämmönen hallitsematon luonnonvoima. Mutta kaadetaan maali siis tänne, sitä laimennetaan ihan pikkasen vesitilkkasella, kierretään kansi kiinni ja homma on valmis. Ei muuta kuin maalaamaan. Noin 10-20 senttiä on hyvä etäisyys ja tärkeää on pitää siitä huoli, että ilmanvaihto toimii. Sitten kun halutaan vaihtaa esimerkiksi väriä, ei muuta kuin vedellä vaan puhdistetaan. Ja se käy ihan ilman harjoja ja muita sitten muuta kuin uutta maalia purkkia taas,
pikku tilkka vettä sinne ja kansi kiinni ja homma on valmis. Tässä nyt Jake näköjään kokeilee tuommoista pistemaalauksella tätä hommaa, että sitä voi tehdä miten haluaa. Jälki on tosi hyvä ja siistiä.